No niin, tervetuloa tänne Tuijotuksen vuotuisiin MM-kilpailuihin. Tänään meillä on täällä kaksi erittäin mielenkiintoista kilpailijaa. Toinen on kaikkien tuntema ja arvostama oikea tuijotuskehen kehäkettu Vladimir Popovic, jolla on 3 EM-mestaruutta tilillään ja 2 maailmanmestaruutta. Ja haastajana todellakin haastajan roolissa vasta 2 vuotta ammatikseen kilpailut Nikolai Gorbatsov, joka kumminkin on jo vuonna 2004 ehtinyt saavuttaa EM-tittelin, josta kaikki todelliset tuijotusfanit hänet varmasti muistavat. Katsotaan, missä meiningeissä kilpailu lähtee liikkeelle. Aika rauhallisesti lähdetään katsomaan. Joi, sieltä Vladimir lähtee heti aggressiivisesti katsomaan. Ja ei, Nikolai ei murru, kaunista katseltavaa. Vladimir jatkaa painostusta. Nikolai, no niin, sieltä Vladimir lähtee vähän leikkimielellä katsomaan, mistä nuori poika on tehty. Joo, no niin, nyt lähti vähän leikkimielelle tää kisa menemään, joten palataan tänne takaisin sitten, kun on todellista katsottavaa. Takaisin studioon.